Joo, tässä taas. Mitä sanoitte, että sanoisitte, jos työpaikoilla lisätään ihmisten monimuotoisuutta ja kiintiöitä, että eri vähemmistöryhmät pääsisi mukaan sinänsä ja erilaisia ihmisiä ja niin päin pois. Kuulostaa jossain tapauksessa ihan mukavalta, kunnes tajuaa, että hei, mitä jos tämä on joku tärkeä juttu sinänsä, että palkataan sen mukaan, miltä joku näyttää, tai ihon pigmentin tai jonkun muun, eikä pätevyyden perusteella. Tässä oli itse asiassa juttua siitä, miten tämä Alaskan tapahtunut lento, Alaska Airlinesin niin kuin kone, kun siitä irtosi palanen kesken lentoa. Sanotaanko, että siinä vaiheessa tilanteesta voi tulla vähän mielenkiintoisempi. Eli tässä on aika karu tilanne tässä vaiheessa, kun ajattelee tarkemmin. Lentokone on nousemassa lentoon. Onneksi kaikilla oli turvavyö. Kappale lähtee. Ovi aukenee. Ilmanpaine tipahtaa. Jos ei ole turvavyössä ja ollaan korkealla, joo, siinä vaiheessa tapahtuu sellainen ilmiö, että sitä lähtee tavarat. Ihmisiä voi lähteä lentämään siitä vaiheessa. Eli ne kuolee sokkiin tai kylmyyteen tai hapenpuutteen. No, siinä on aika karu tilanne siinä vaiheessa. Onneksi lentäjät sai homma haltuun ja onnistui palaamaan kentälle ja kaikki järjestyi sinänsä. Mutta siitä oli netissä aika mielenkiintoinen kuva, kun joo, sä näet ulkopuolelle siitä koneesta. Vähän vilponen voi olla keli siinä vaiheessa. Ja jos siinä tyyppi istuu vieressä, niin kyllä se vähän jännitystä aiheuttaa. Onneksi oli turvavyöt kiinni, niin kuin sanoin. Mutta tässä nyt hieman laitettiin koneita kieltoon ja muita, että katsotaan, että mitä hemmettiä on tapahtunut. Ja sitten rupesi selviämään vähän kaikenlaisia pikkujuttuja sinänsä. Ja tietysti en tiedä, kuinka luotettavia nämä, että suhtautukaan epäluulolla. Mutta oli palkattu ihmisiä, joilla ei ollut ihan niin kuin pätevyyttä tähän. Asia, niin kuin mekaniikkoa, tutkijaa ja kaikkea muita tarkastajia ja niin päin pois kai sinänsä. Eli tässä on aika paha laiminlyönti. Ja kuulemma oli, että niitä pultteja ei ollut kiristetty ja sitten joku väittää, että lentäjilläkin oli vähän ongelmia ja pyyhitty pois ja muita, ettei hommasta tulisi pahaa sotkua tai muita vastaavaa. Mutta tässä on kai sellainen tilanne ollut, että jotain varoitusvaloja huomattu, hei aiemmin ilmanpaine tipahtaako koneessa, että hei jossain on vuotoa tai jotain vähän huonoa tiivistettä ja muita vastaavaa. Oli kuulemma piiloteltu sitä, että varoitusvaloa oli vaan laitettu hiljaiseksi tai muita peitelty. Tiedä häntä, miten tässäkään, mutta aika paha tilanne tässä vaiheessa. Eikä tämä ole Venäjä, tämä on USAsta niin kuin oikeasti. Siellä nyt yleensä lentoturvallisesti ainakin koitetaan, että lentäjät osaa lentää, toisin kuin Pakistanissa, jos muistan yhden jutun, minkä tein. Eli tämä on aika karua, kun miettii tarkemmin. Monimuotoisuus, josta Elon Muskinkin kommentoi tätä juttua sinänsä, että monimuotoisuus kuulostaa hienolta, kunnes se menee turvallisuuden edelle. Haluatko sen, että lentäjä, joka koneeseensa mietit, niin on palkattu joku vaan vähemmistöstatuksen mukaan tai jonkun vamman tai muun perusteella tai jonkun kiintiön mukaan? Siinä vaiheessa voi ruveta vähän miettimään, että onko tämä turvallista. Tai mekaanikko tai muita vastaavaa tekniikkoa, joka huoltaa konetta. Tässä tapauksessa taisi vähän töpätä. Tai tarkastajat, joiden piti vahtia tätä. Eli tässä onkin vähän vaarallisempi tilanne, mitä USAssa on oikeasti tapahtunut. Ja sitä yritetään Eurooppaa ynnä muiden vastaavaa sinänsä. Ehkä se on oikeasti kaikissa, jossa on turvallisuus hyvin tärkeää, niin niihin ammatteihin ja tehtäviin pitäisi palkata vain pätevyyden perusteella. Koska muuten tulee hemmetinmoista sotkua sinänsä. No, eikä tämä nyt tässä, että nyt tarkistetaan uudestaan, että miten näin on päässyt käymään ja niin päin pois ja korjata. Koska tässä voi tulla nimittäin oikeusjuttuja ja muita vastaavaa ja sehän maksaa hemmetisti sinänsä. Vaikka on joissain tapauksissa niin kuin, että valtio maksaa, että jos sä monimuotoista että kiintiöitä täytät tai sitten tulee rangaistuksia, jos et täytä. Eli tässä on mielenkiintoiset, että kierrokannustin voi jossain tapauksessa tulla. Mutta katsotaan nyt, miten tämä homma etenee ja niin päin pois. Mutta onhan tämä ikävää sinänsä, jos valtio rankaisee, ettei ole monimuotoisuutta ja palkitsee siitä, mutta se vaarantaisi turvallisuuden ja muita, ja sitten siitä voi tulla oikeusjuttuja siitä vastaava. Saa nähdä, että kumpi voittaa siinä tapauksessa. No, kuvittelisi ainakin, niin minäkin toivon ainakin, että se pätevyys ja turvallisuus voittaisi tässä vaiheessa. Mutta katsotaan nyt, miten siellä käy sinänsä. Ja voihan se Eurooppaan ja Suomeenkin levitä tämä huuhaa sinänsä, että palkataan monimuotoisuuden ja kiintiöiden perusteella, ei pätevyyden. Tässä kaikki. Jatko.